How? This is moving picture. Tuossahan on nyt iso elukan pää ja sarvet, jos sitä silleen katsoo. Niin. Niin jo. Ai niin tuossa. Tätä kädet. Joo, niin. Kato, sinne on kädet. Niin, käsi on nimenomaan sitä, mitä katsottiin, mutta missä siinä on? No alempana. Eiku niin onkin. Joo. Joo, tuommoinen oikein läski. Oikein pullukka tota elukka. Niin jo. High five noille tuolla. Niin. Muutama kymmen. Hi, let's pick up where we left off.